Kello lyö 7, mikä tarkoittaa sitä, että on aika siirtää lähetys tonne meidän aulatilaan. Energy Live on alkamassa ja siellä esiintymässä aamupoikia lämmittelevä Late Five. Energin live. Aamupojat. Hei, pitäkääs vähän ääntä nyt, hei! Tämä on ihan aito alkuperäinen yleisö, mikä on täällä meillä Energin studiolla Lauttasaaressa. Niin. Tämä on se yleisö, joka on aloittanut kaikki yleisöt. Tämä yleisö oli jo Beatlesin ensimmäisellä keikalla Berliinissä. Myöskin Black Sabbathin kuuluisalla keikalla Kouvolassa. Joo. No niin, Anssi, ota tähän. Joo, homman nimi on siis se, että aamupojat tulevat esiintymään myöhemmin tänään, mutta ensiksi meillä on ihan oikeita musiikkia luvassa. Late Five on tämän orkesterin nimi. Tämä on monille varmasti vielä tuntematon bändi, mutta ei kauaa nimittäin. Tämä kyseinen orkesteri voitti Samsungin School of Rock-kilpailu. Näin on. Meillä on täällä herrasmies nimeltä Lauri, yhtyeen laulaja. Miltä tuntuu voittaa tällainen niin kuin hieno bändiskaava ja sitä kautta päätyä uransa kulminaatiopisteessä, eli aamupoikien lämpäriksi. No siis, ennen kuin me ruvettiin... Pistä se ase pois, älä tapa itseäsi. Ennen kuin me ruvettiin perustamaan tätä bändiä, niin me tähdättiin tähän, että tämä on jonain päivänä meidän tuleva. Eli tämä tarkoittaa sitä, että te olette nyt niin korkealla, että me voidaan lopettaa. Siis tämä on se meidän huippu kliimaksi ja tästä me lähdetään... Me päästään pidemmälle enää. Tästä ei päästä enää pidemmälle. Hei, ei mitään, me lopetetaan häiritseminen ja annetaan muusikoiden soittaa oikeaa musiikkia. Olkaa herrasmiehet hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Lähteekö teistä vielä lääntää? Kappale on meidän joululahja teille. Se on Behind the Clouds.
Yle, aamupojat. Siinä kuultiin siis Energyn vuoden viimeisessä NRJ-livessä aamupoikia lämmittelevää yhtyettä nimeltä Late Five. Energyn live, aamupojat. Anssi Honkanen. Halo, täällä soittaa Hale. No terve Hale. Hei, nyt on tosi paha paikka, kun me ollaan just menossa lavalle. Meillä on tää Energy Live täällä Energy Studiolla Auttosaaressa. Meillä alkaa he keikka ihan kohta, mun pitää lopettaa. No kuule, juuri siihen asiaan minulla oli sulle yksi juttu, kuule. Siis mitä? Meidän keikkaa? Näin ole, kuule. Nyt ollaan semmonen tilanne, kuule, että teidän konsertti äänet toistotuilla minun ja Serkku Mahmutin firman kautta, kuule. Siis mitä? Onks teillä äänentoistofirma? Ola. Sen nimi oli Stereo Iskender Oy. Okei. Okay. Kuule, nyt ole semmonen homma nimi, että mä ei saada hoidettu teille äänen toista sinne, kuule nyt. Siis hetkonen, eikö teillä ole meidän kaiuttimia? Ei ole. Siis, entä mikseri? Ei ole. Hei, miten ihmeessä me voidaan vetää keikka ilman äänen toistoa? Hei, älä kuule, alkaa huutamaan mulle, kuule, mulle uksetui surittaja, kuule, mä tein kovasti töitä, kuule, roudarin hommassa oli rankka työ, paljon painoa joutui kantamaan joka päivä, kuule, iso laatikko, herve homma. Okei, rauhoitu nyt siellä, kai te nyt jonkunlaisen äänentoisto tänne saatte hemmettiin. No, kuule, saadaan. No niin, että sä sit mitään hätää on, mitä sä tänne soittelet? Mä hoitan teille CD-mankka ja uksi tamburiini. Hei, eihän toi nyt riitä mihinkään, hei, come on. Haluatko sä tulinen vai mieto kastike? Siis, mikä kastike mihin? Sun kebabi, tulinen vai mieto? No, siis, no, mä otan sen miedon. Ai ole, mieto loppu. All right, onko yleisö valmiina? Koitetaan perutella C-kasettimankalla ja tamburiinilla nyt. Eli tästä lähtee aamupoikien joulukonsertti tänä iltana. Ja nyt saa pitää ääntä. Tästä lähtee ja muistakaa, kaikki laittaa täällä kaikki kättä ilmaan ja niissä kotikuuntelimoissa voi myöskin laittaa kättä ilmaan. Tesas vähän! Pitäkäs vähän ääntä! Alright! Hyvä meininki, tästä lähtee. Kyllä! Aamupoikeen tänä iltana. Tänään pidetään hauskaa. Ja näinhän se menee. Okei. Kuunnelkaa hetki meidän sanallista virtaa. Tässä tulee esimerkki, miten vietän oikein ilta. Asiallisuus on meille tänään pelkkä ilma. Siis löydät meidät tänään tiskiltä ja parketilta. Siispä muistetaan ottaa tarpeeksi napan teri. Olisi sitten kossuvissu, lonkero tai siideri. Ja tavoitteenahan jokaisella vapaalla miehellä on löytää aina joku uusi nainen viereensä. Jokainen nyt vähän tunnetta kehi. Kaivakaa se sisäinen latinonen esi. Tänään on taas löysällä kukaron nyörit. Neitsin takalista pyöri, naiset ympärillä hyörii. Pailataan niin tiukasti, et pitää nousee hikeen. Meitsin kunta kestää, nimi olis Lasse Vire. Mutta kaatumatta tai ei saavuteta tavoitteita. Mille piti jättyy, niin sen saa valetty veivoo. Joko käsi heilumaan, kaikki laittaa kättä joo. Nyt vaadin, että keinumaan. Siis mä kukin nyt. Yhtenään ei huudeta, aamu poilla on piffaa. Tänä iltana. Joko käsi ilmaan, joko käsi heilumaan. Kaikki miehet, kaikki naiset, nyt annetta keinumaan. Siis mä kukin nyt. Mitäs menee? No just, no ainakin tänä iltana, kun naisi pyöri ympärillä yhtenä virtana. Sitten lisää tunnetta, lisää ilo lientä. Niin pitkälle kuva meidän sielu sietää. Naisin toteutettuna sen, että oikea. Ja edelleenkin tätä samaa biisi soitetaan. Kaikki kädet ilmaan! Joka käsi ilmaan, joka käsi heilumaan. Kaikki miehet, kaikki naiset, nyt lannetta keilumaan. Siis mä kaikki nyt. Nyt enää ne huudetaan, aamu polilla on piffaan. Siis joka käsi ilman, joka käsi heilumaan. Kaikki miehet, kaikki naiset, nyt lannetta keinumaan. Siis mä kaikki nyt. Nyt enää ne huudetaan, aamu poilla on piippalat. Tänä iltana. No silta etenee väijämättä kohti tappia. Vaikka ois on pitänyt painaa pausen apia. Just silloin kun pitäis on, kun nainen kanssa otin raahata. Niin just silloin alkaa vittu puhe laahata. Eli voisin rauhassa alkaa minna kautta, kun ei jakata valkeessa. Käyty tänä ilta sama. Eli olin sitten juppi, hippi, hoppari tai punkari. Loppuilas naisille läsyttävä runkari. Täällä taas saa yksi parist himan kontata. Kun ei oo naista jota, kuitenkaan voi himan rontata. Kun lennä parist ulos, kato kuun silta. Ei oo olemassa parempaa. Mitä se menee? Siis joka
käsit ilman joka käsi heilumaan. Kaikki naiset on näitä keinumaan. Siis mä kaikki nyt yhden ääneen huudetaan. Aamupojilla on fiippa tänä iltana. Joka käsi ilman joka käsi heilumaan. Kaikki miehet, kaikki naiset nyt lannetta keinumaan. Siis mä kaikki nyt yhden ääneen huudetaan. Aamupojilla on fiippa tänä iltana. Siis joka käsi ilman joka käsi heilumaan. Kaikki miehet, kaikki naiset nyt lannetta keinumaan. Siis mä kaikki nyt yhden ääneen huudetaan. Aamupojilla on fiippa tänä iltana. Siis joka käsi ilman joka käsi heilumaan. Kaikki miehet, kaikki naiset nyt lannetta keinumaan. Siis mä kaikki nyt yhden ääneen huudetaan. Aamupojilla on piippalot tänä iltana. Joka käsi ilmaan. Aamupojilla on piippalot tänä iltana. Aamupojilla on piippalot tänä iltana. Oh yeah! Mitä kuuluu?